Jokaisella on aivot, mutta kaikilla ei ole viisautta. Olet niiden ihmisten heijastus, joiden kanssa vietät eniten aikaa. Kasvu tapahtuu, kun kilpailet itseäsi vahvempien kanssa. Jos teit virheen, korjaa se nopeasti. Sinut määrittelevät tekosi, eivät sanasi. Jokaisen menestyksen taustalla on monia epäonnistumisia. Suurin rikkautesi on ajattelutapasi. Älä jahtaa rikkautta, keskity arvoon, niin rikkaus seuraa. Elämämme muotoutuu ajatustemme mukaan. Jos olet huoneen älykkäin, olet väärässä huoneessa. Suurin synti on katumus. Kehitä itseäsi sen sijaan, että yrittäisit todistaa itsesi. Tee omat päätöksesi, muuten muut hallitsevat elämääsi. Uskosi itseesi avaa sen, mihin pystyt. Älä koskaan luota vain yhteen tulonlähteeseen. Saavuttaaksesi sen, mitä rakastat, sinun täytyy tehdä asioita, joita et ole ennen tehnyt. Hymyileminen vihan sijasta osoittaa voimaa. Harva suuri mies on samalla myös todella hyvä ihminen. Menestys kuuluu niille, jotka myöntävät virheensä. Se, joka jahtaa kahta jänistä, ei saa kiinni kumpaakaan. Mielesi on kuin puutarha, ilman hoitoa se ei kanna hedelmää. Jos haluat menestyä, seuraa niiden askeleita, jotka ovat jo onnistuneet. 1 tunti oppineen kanssa voi olla hyödyllisempi kuin 10 vuoden opiskelu. Menestyksen ja epäonnistumisen ero on 5 ylimääräistä työtuntia. Halujen vähentäminen on suurin rikkaus. Pieni seura tuhoaa suuret unelmat. Menestyvät ihmiset arvostavat yksinäisyyttä, hiljaisuus synnyttää ideoita. Jos mies ei ole naimisissa 30-vuotiaana, se tarkoittaa, että hän arvostaa vapautta enemmän kuin perinnettä. Jotta voisit edetä, jätä taaksesi ne, jotka estävät sinua. Kun taistelemme menneisyyden ja nykyisyyden välillä, menetämme tulevaisuutemme.